Joo, tässä taas. No, korona-aikana sotkua tulee. Ja tässä on aika mielenkiintoista pari uutista, jotka kuvaa tilannetta tietyllä tavalla. Tässähän oli, miten Saksassa on jo silleen, että ruumisautot jonottaa krematoriolle vähän, että siellä on vähän kiireitä. Eli onko tässä yksi krematoriota johtava mies sanoo, että tämä on aika muista, että lainaan suoraan, että koronan kieltäjät voisivat tulla itse koskettamaan näitä ruumisarkkuja sinänsä, että tämä on aika vakavaa sinänsä, että tällä hetkellä kai siellä, että noin 400 vainajaa viikossa, eli kaksinkertainen määrä normaaliin talviaikaan verrattuna sinänsä, että tämä on niin kuin aika kiireistä, kylmäsäilytystila täynnä, että katastrofia on sinänsä, että tässä on aika ikävässä tilanteessa ollaan EU-maissa. Sinänsä näitä sulkujahan nyt laitetaan, katsotaan nyt, miten ne pahenee tässä vaiheessa. Eli paljon ihmisiä menehtyy. Ja itse asiassa sitten taas Amsterdamissa, että tässä tuhannet protestoi koronarajoituksia vastaan. Eli tässä oli niin kuin, että ne mielenosoitukset meni aukiolle ja mitä haluaa vapautta ja eivät käyttäneet maskeja tai noudattaneet turvaetäisyyksiä ainakin, mitä nyt arvioitiin, että tämä on niin kuin, no, melkoinen sotku, että poliisi sitten joutukaa menemään hajottamaan sitä paikkaa vesitykeillä ja muilla vastaavilla. Ja tässä näkyy se tilanne. Osa ihmisistä ja joissain maissa, missä ei pystytä olemaan, rauhallisia ihmiset käy niin kuin, no, vähän levottomiksi. Suomessa ehkä voi joku on harvaan asuttu maa ja suomalaiset tottunut olemaan itsekseen ja hiljaa sinänsä, niin kai siinä jonkinlainen pelastustoimi tällä hetkellä. Katsotaan nyt, miten tässä nyt käy. Mutta EU:ssa ja Euroopassa yleensäkin ääripäät vahvistuu tällaisenakin tilanteessa. Ja tässä on nyt, mitä havaittiin, että yli puolet koronatartunnoista on oireettomilta. Tässä on noin neljännestä, liki neljännestä tartuttajista ei saa lainkaan oireita. Eli ne on täysin oireettomia. Eli tämä on aika karua sinänsä. Osa voi olla täysin oireettomia. Ja onko tämä uusi variantti tai muita, ja sitten ne levittää tätä tautia. Mutta muutama asia, mitä oli nostettu silti esille tässä. Sanottiin, että miten että tämä korona niin kuin surmaa niin kuin, no, hyvin paljon näitä ihmisiä. Sinänsä mietityttää hieman, kun tämä sotku menee ohi. Mikä se oli alun perin niin kuin flunssan ja muiden kuolleisuusaste oikeasti? Täsmäskö se siihen vai oliko siinä jotain muuta? Ainakin tämä nyt on todistanut, että tämä on jotain muuta kuin flunssaa oikeasti. Mutta tässä ehkä nähdään tulevaisuudesta, mikä oli oikeasti se tilanne, kuinka paljon ihmisiä se surmasi, kun tämä nyt rauhoittuu ja rokotteet saadaan. Toivottavasti pian. Mutta sitten mua kiinnostaa se tutkimus, mitkä oli tekijät. Niin kuin tiedetään, jos on vanha, ylipainoa, huonot keuhkot tai muuta vastaavia riskitekijöitä, niin siinä riski kasvaa, että tulee aika paha. Tosin onhan perusterveillekin tullut tämä tauti jossain määrin. Mutta katsotaan, miten siinä käy. Kumminkin polarisaatio näkyy. Osa ihmisistä, ja niin kuin sanoin osalle, siellä on oireeton, ne raivostuu, että tällaisia joka toimenpiteitä, rajoituksia, karanteenia ja muita laitetaan, ei pysty. Ja niin kuin sanoin, talous on aika tiukalla. Osalla ihmisistä konkursseja, velkoja, kotien hylkäämistä, joudutaan tekemään ja muita vastaavia. Ja osalle, no, se on elämän ja kuoleman kysymys siinä tässä vaiheessa. Eli katsotaan, miten käy. Tämä koronavirus niin kuin aiheuttaa yhteiskunnalle, tai pikemminkin paljasti ja toimi katalyyttinä nykyisten yhteiskuntien, ainakin länsimaiden tilanteen. Ja voin nyt vain mietityttää hieman. Oletko kuullut kehittyvissä maissa, että siellä olisi kauheasti ihmisiä kuollut? Niin kuin Intia tai muuta. Onhan siellä varmasti kuolemia ja muita. Mutta onko siellä jotain, minkä takia ne ei tunnu ehkä menehtyvän niin paljon? Tai ainakaan uutisissa ei tullut olevan tällaista niin paljon. Missä taako me jotain? Että minkä takia Euroopassa, länsimaissa ja muissa tuntuu, että kuolleita tulee koronasta jonkin verran enemmän? Miksi ei kehitysmaissa tapahdu? Kyllä tämä jossain vaiheessa pitäisi nyt varmaan alkaa tietoa olla. Mutta tämä ääripää jatkuu. Osa ihmisistä haluaa rajoitukset pois. Osa sanoo, että niitä pitää noudattaa ja ehkä kiristää, että selvitään. Sotkua tulee.
Katsotaan, miten pahaksi tämä muuttuu. Luultavasti aika pahaksi. Tässä kaikki. Jatko.